tää nyt ei lähde pyörimään ja sitten se lähti niin oli me. Mulla oli aikaa hyvää itsenäisyyspäivän iltaa, hyvät partiotoverit ja muut kuulijat. Onnea Suomi, 106 vuotta tänään. Tuossa soittokuklujen alussa oli lyhty, jossa paloi Betlehemin tuli, mutta se oli matkalla sammunut, mutta koska meillä on tulta jo täällä Heinolassa useammassa paikassa ja meillä oli varatuli täällä paikan päällä, me käytiin sytyttää se tossa ja laitettiin se nyt palamaan tänne kiinteästi ja pysyvästi tänne meidän sankarihautojen läheisyyteen. Siinä on ohjeet ja se on tästä lähtien yleisölle kaikille avoin tuli ja siihen pikkasen lisätietoa. Eli tämän partion soittokulkujen, hienon tunnelmallisen soittokulkujen etuosassa kannettiin tätä. Ja itse asiassa näissä lyhdyissä mun mielestä ei ollut näin, että paloi kanssa tämä sama tuli. Se sytytettiin lähtöpaikalla. Tämmöinen käsitys on ja näin se itse, että siinä sitä tulta laitettiin. Niin, tämä lyhty on eka kertaa tänä vuonna täällä Heinolassa ja tämä tuli on sytytetty yli 1000 vuotta sitten Betlehemissä Jeesuksen syntymäpaikalle. Ja partiolaiset on kulettanut sitä 1980-luvulta saakka ympäri Eurooppaa ja lopulta ympäri maailmaa. Ja viime vuonna se oli 200 paikkakunnalla Suomessa ja tänä vuonna tosiaan eka kertaa Heinolassa. Ja tämä tuli on nimeltään Betlehemin rauhan tuli. Ja tosiaan ensimmäisen kerran Heinolassa ja tästä lähtien se on täällä sankarihaudoilla ja lisäksi se on Heinolan kauneimpia joululaulujen yhteydessä noudettavissa omalla lyhdyllä sieltä kirkon ja näiden laulupaikkoja lähettyviltä. Mutta nyt kerron teille tarinan tapahtuman sota-ajalta, joka auttaa meitä ymmärtämään valon ja rauhan merkitystä. Aikoinaan erässä Suomen itäisessä tukikohdassa Suomen sotilaat kävivät tiukkaa taistelua itäistä naapurimme vastaan. Taistelutilanteessa eräs tykistökeskuksen korsuista sortui ja maan alle hautautui elävältä ryhmä suomalaisia sotamiehiä. Heidän kohtaloonaan näytti olevan kuolema kammottavassa pimeydessä, sortuneessa korsussa. Osa miehistä yritti kaivautua pois, mutta masennus ja uupumus veivät voimia. Kuitenkin jossain vaiheessa pimeään sortuneeseen korsun alkoi hitaasti tulemaan valoa. Lopulta erään sotilaan äärirajoille tapahtuneen ponnistelujen jälkeen hänen onnistui kaivautua soran ja kivien läpi päivän valoa. Tämän jälkeen erään väsyneen miehen huulilta kuului lausahdus. Yksi on läpi! Yksi on läpi! Ja samalla hetkellä elävältä haudattujen miesten surun peittämillä kasvoilla ilme muuttui ilon ilmeeksi. Siitä tiedosta, että hekin ovat nyt pelastuneita.
Kaikki miehet selvisivät tilanteesta hengissä. Joulun aikaan ja jouluna annamme toisillemme lahjoja. Minusta lahjan antaminen ei saisi olla vaihtokauppaa, vaan lahja on jotain sellaista, mitä emme ole ansainneet, vaan yksinkertaisesti saamme sen ehdoitta. Ja näin joulun alla saamme pitää myöskin tätä Suomen itsenäisyyttä meille annettuna hienona lahjana. Itsenäinen Suomi ja jokaisen meidän oma elämämme on suuri lahja Jumalalta. Meidän tulee pitää näistä hyvää huolta. Erityisesti jouluna Jumala haluaa muistuttaa meitä suurimmasta lahjasta, minkä voimme saada. Joulun Herrasta, Jeesuksesta. Vapahtajamme on meille lahja, joka sisältää sanoman. Yksi on läpi. Vapahtajamme raivasi meille tien vapauteen ja valoon. Ristin kuolemallaan. Tämän lahjan avulla me kaikki olemme pelastuneet takaisin valoon. Tuo Betlehemin rauhantulituossa on merkki tästä valosta, jonka Jumala on meille antanut. Olkamme siitäkin kiitollisia ja viekäämme tätä rauhan viestiä eteenpäin. Rukoilkaamme. Jumalamme, kiitos itsenäisestä isänmaastamme. Auta meitä pitämään huolta maastamme ja sen jokaista asukkaasta. Siunaa maailman kansoja ja anna rauhan mieltä tämän päivän sotien keskelle. Tänään kiitämme sinua erityisesti menneistä sukupolvista ja kaikista ihmisistä, jotka ovat ennen meitä työllään tätä maata rakentaneet. Kiitos siunauksesta maatamme ja kansamme kohtaan. Anna sen jatkua nyt ja aina ja iankaikkisesti. Anna tämän Betlehemin rauhantulen sanoman levitä kaikkeen maailmaan. Siunaa tuleva vapahtajamme syntymäjuhla. Aamen. Ja tämän hetken loppuun laulamme yhdessä Hilja Haahdin Suomen tavan saksalaisen laulun sävelmän Maa on niin kaunis. Maa on niin kaunis, kirkas luojan taivas. Ihana on sielujen toiviotie. Maailman kautta kuljemme laulain taivasta kohti matkaa vie. Kiitävi aika, vierähtävät vuodet, miespolvet vaipuvat unholaan. Kirkasna aina sielujen laulun taivainen sointu säilyvä. Enkelit ensin paimenille lauloi, sielusta sieluhun kaikusoi. Kunnia Herran maassa nyt rauha, kun Jeesus meille armon toi. Ja hyvää itsenäisyyspäivän illan jatkoa kaikille. Liput, olkaa hyvä. Muistutan vielä, että Betlehemin tulipala täällä Sankarihaudalla joulun yli tai joulupäivään 25. päivä joulukuuta saakka. Jos sitten sattuu, että se on sammunut, niin siellä on myöskin numero, johon lähettää viesti, niin me tulemme sytyttämään se uudelleen varapaikasta. Kiitos.
Epäinen ääni. Aika hyvin keskittää kohtaisesti.